Mutta mä ois Santtu. Tää on tämmönen video, mikä Jonnet ei muista. Jonnet ei muista niinku tällaisia puhelimia. Tällainen puhe ei Jonnet muista. Jonnet ei muista tätä puhelinta. Ennen käytettiin täysin näppäinpuhelimia. Ja myöskin Jonnet ei muista. Jonnet ei muista tätä jäseniä. Odottakaa hetki. Jonnet ei muista tätä peliä, kun ne pienet lapset heittivät tätä mölkkyä. Ennen lapset heittivät mölkkyä. Kun mä olin pieni, niin mä heitin mölkky. Se on kiva hetki siellä. Ja se myöskin, joka Jonnet ei muista, niin se on välttämättä. Mä etin se kuva. Jonnet ei myöskään muista tätä, kun mun ikäiset siellä leikki legoilla. Kaikki mun ikäiset leikki siellä legoilla. Siellä pienenä. Se oli tällainen video. Nähdään ensi videon parissa, jos on moi!